Audi Baudi taas kerran. Fanposti. Fanmaili, eli täällä taas nelisetään. Postinurkka. Kiitän ensimmäisenä postista. Mä avasin ja katsoin, että teillä on mitään suurempia yllätyksiä jälleen kerran. Sitä ikinä tietty, jos joku lähettää mulle metsässä sen dildo ja mä sen avaan tässä videolla. Niin, no, ei täällä sellaista, mutta sitä ikinä tiedä, mitä siellä on. Täällä on... Create your imagination. Words of the play. Tietokone peli. Okei. Luo omia kenttiä, avaa palkintoja käyttämällä mielikuvitustasi. Ratko hauskoja haasteita kokeilemalla kaikkea. Avattavana paljon uusia pelitapoja. Peli. Tota pitää joskus kokeilla videolla. Sitten täällä on kirjeitä, parikin kappaletta. Wow. Wow. Otetaanpas. Okei, terve nelisetä. Tässä oli fanipostia. Sori kaikista kirjaimisista. En voi välttämättä saa selvää. Oon kattonut sua tilaajista 100 tilaajasta lähtien. Toivottavasti et lopeta videojen tekoa. En ole lopettamassa, vaikka tällä hetkellä onkin vähän nettiongelmia, kun mä tätä nauhoittelen. PS, saa näyttää ja lukea videolla. Tee Sahe YouTubessa Santtu M1. Näin. Sitten siinä oli... Sitten se oli tällainen kuva. Jee. Pitää kohta näille kaikille kuville ruveta ja kirjeille tekemään joku semmonen fanipostiseinä. Ja sori, ei ollut paljon värejä. Okei, tää on ihan hyvä. Kyllä mä itteni tosta tunnistan. Kattokaa, ihan saman näköinen. Näin. Kiitoksia taas kerran fanipostista. Jälleen kerran nauhoittelen yksi kirja kerrallaan. Tää tuli tänään tässä. Katsotaanpas mitä täällä on muuta sisällä. Vielä. Okei, täällä online registerointi. Kyseessä on selvästi EA-peli. Pien tuon takaosan piilossa, sillä näyttää olevan tunnuskoodit. PC Mac yhteen sopiva. Okei. Tuon näköinen takakansi. Loppupuoli on tällainen. Kiitoksia kavasti Sahelle ja eli Santtu M1:lle. Santtu voi vaikka tähän videoon käydä kommentoimassa sen YouTube-kanavassa, jos tunnistaa itse. Lähettäjänä on Santeri, sanotaan näin etunimeen. Tää on tullut Äänekoskelta. Okei, mä voisin mietin tähän, että mä voisin ruveta tekemään sellaista karttaa, mistä kaikki faniposti tulee, mutta... Moi, Neli sanoo nyt, moi moi!